No niin, ollaan saavuttaneet Merikoskelle ja tarkoitukseen olisi siikaa vähän onkia. Kummallekin ihan ensimmäinen kerta täällä ja ei tosta Chiyalonginastakaan hirveesti on mitään kerrottavaa menneiltä vuosilta. Uusi paikka ja uusi laji, niin katsotaan mitä tästä tulee. Onko se jotain? Täällä jo. Oh. Onko sille mitään? Mitähän sieltä tulee? Siika. Siika, se siinä. Niin, komea kala. Otahan kuva. Kauas me oltiin täällä. Oltiin ihan myö. 4 tuntia, 3 tuntia. No niin. Kilohinta on kohdillaan. Kyllä. Ehkä. Onko se päällä? Tänne päin. Haava. Ajettiin tossa vielä vähän vielä paikkoja. Tonne me on. Korkeakoski, Siian kalastus. En tiedä, onko tämä hyvä vai huono merkki, mutta me ollaan tällä hetkellä ainoa täällä. Mitä täällä nyt tarvitaan, niin tarvitaan hiekkaa tuo. Joo, se vaikutti. Vaikutti kyllä liukkaalle. Aletaan virittelee vehkeitä, niin saadaan hommas kulaamaan. Päivä alkaa valjeta. Ja Arto virittelee. Taitaa olla siimat sotkussa. Ei tuu mitään.